kolmas voittaisi oli, mutta tämä olisi piste ehtiin. Hyvä tapauksessa niin ei kovin helposti tullut, että aika paljon saatte kurittaa. Että näytti, että alussa oli tärkeää, kun sitten pelitaso. Kyllä joo, ja oli ihan hyväkin, että kun helposti tässä sarjassa hirveän monta helppoa voista tullut, niin kuin olemme sen alkuperäisenä huomattu, että niin se pitääkin olla, varsinkin tässä meidän ei ole päästävä aina loppuun asti, että me ollaan 35 osalla ei, että kaikki pitää antaa niin tänään, että tämä on mun mielestä hyvä juttu. Täällä tuli tänään nyt tonne, tuli semmoinen 6 kaveri, jonka ei yli 10 vuotta. Joo, kyllä meillä oli Kelan ja kesken palaveri tuossa eilen kun se oli, niin kyllä siellä niin pääpointti oli se, että jokaisen nyt on astuttava oikeasti esiin, eikä enää selitettävä, että no, Koripolo sitten vei meidän puolet ja ne ei oikein ole osunut jengit ja bla bla bla. Ja tässä samaa pitää sille, että kaikki selittää, niin nyt on mun mielestä semmoista jätkät, jotka ei hirveästi muuten ehkä ole aikaisemmin hoistanut, niin onnistumisen tuli myös sitten hyökkäyspäässä. Et ei pidä myöskään luota, että se jäi kuitenkin ne 6 pisteeseen, että sekin oli hyvä suoritus. Näytti kuitenkin, näyttää tuon kentän joukkoon, jossa oli ihan hyvä henki ja hyvä tsemppi päällä. Kyllä, kyllä. Tänään oli varsinkin. Tänään oli semmoista tekemistä, mitä olisi pitänyt olla jo kuukausi sitten. Että tästä on hyvä aloittaa. Miltä se tuntui, kun rupesi heitto menee sisään? Nyt sanot, että montako 40 peliä takunut? Niin, no, viime vuosi kokonaisuudessa tästä nämä 10 ensimmäistä, niin mulla on viime vuosi kymmenen. Kyllä se varmaan tuosta, jos joku videota katsoo, niin kyllä siinä niin kymyhuulilla oli. Että kyllä se aika suuri huojennus oli, että kriisissä niin se meni ihan hyvin ja näin, mutta sitten se taas hävisi johonkin. En tiedä, mihin, ehkä se siellä Kelalasta, kun tuli isku päähän, niin se sitten hävisi johonkin taas se heitto, mutta nyt se taas sitten löytyi, niin toivottavasti se nyt myös pysyy tässä pidempään. Kuka nyt löyppää? No, kyllä mä sen mun on pakko sanoa, vaikka tässä Pekka Tikkarin niin sanotusti mietistelystä, mutta se, että tuntui, että on valmentajan luotto, se myös oli tänä avausviisikossa ja näin, niin tietysti Pete oli kipeä ja ehkä se oli enemmänkin syynä siihen, mutta kyllä se pelaajalle aina on iso juttu, että niinku uskaltaa heittää, eikä pelkää, että jos menee ohi, niin ensimmäisenä tulee, että tulpaa, että ei susta ole oikein minkään. Se on aika iso tekemässä Koripallossa ja joukkueurheilussa muutenkin. Meillä on jätkiä kipeänä ja Horttoni lähti 5 virhettämisiin. Sitten kun meillä kaikki jätkät, vaikka ollaan nyt elokuusta asti pelattu samoja pelejä, niin ei vieläkään kaikki lähtiä päässä. Se on vähän hankala, että se menee sitten sanotaanko myös kukaan hyökkää. Puolustus ei toiminut yhtään. Välillä se, niin kuin siihen puoliaikaan mennessä on toiminut, silleen se on ollut meillä nyt joka pelissä, että puoliaikaan mennessä hyvä ja sitten kolmannella erällä sanotaan ensimmäiset 5 minuuttia, niin siinä tulee se erä. Tuli tänäänkin heti paljon sellainen reilu 10 minuutin saman tien. Mielestäni enemmän kuitenkin puolustuspäästä tuli tänne. Tuuli ottelu. No, sanotaan, että nyt oli niin kuin pitti. Kummatkin mättä. Where he can't pick up his fourth before the half, okay. But yeah, of course, anytime you lose your floor general, it's always going to be tough. From there on, you know, we couldn't get in any kind of sets that started pressuring us heavily and game over. What do you think we get out of the club?
Alexa said that it was, well, he said about almost half and half defense and offense was pretty bad for you, but. Yeah. Yeah, we have so many flaws right now. You know, we just need a lot of practice time right now. We don't have it, but we'll just keep plugging away. And some of the players were sick or out of their injury. Yeah, we've got a couple guys out. It's got real bad flu. As Moto has real bad flu as well. So hopefully, that will spread. Okay. Well, okay. Any comments on the, you know, the new guy calling? He was very impressive today. No. Out of shape. Got a lot of work to do. Typical rookie. You know, plays okay the first game, second game. Didn't do anything. You think you're gonna keep him anyway? Well, now he's just one of many issues we have right now. So. Paljon onnistui tasainen siinä mielessä, niin kun hyökkäyspäästä tasaisesti saatu pointit ja siinä mielessä näytti palasta. Joukko näytti ilo, ihan sille henkiset iloiselta tuossa kuvaa. Mä ajattelin, että mä kerkin uskomaan kaikki, mitä tässä tapahtuu. Esimerkiksi kameraankin näki, kiitos, joka on 859 katsojaa. Niin siinä on, niin kuin, että jos me iskee tällaiset paikoille, että tällaista niin kuin taakkaa iskee niskaan niin kuin, ja huono onne ja kaikkea muuta mahdollista. Meillä on sille 859 ihmistä täällä. Siinä se on ja siellä on tunnelmaa ja ne kannustaa ja se oli tosi upea. Harvassa paikassa tämä on todellista kulttuuria, että ollaan tällaisessa tilanteessa oman joukkueen takana. Jos me ensimmäisen puolen ajalla me aloitettiin erittäin hyvin ja sitten tuli taas se, kun on hävitty paljon, niin tuli sellainen pieni puristus siihen, että ei sillä tavalla voi pelaa. Pitää löytää se rentous ja vähitellen se löytyy ja kiitos niille positiivisille hulluille, jotka on tuolla yleisössä tukemassa. Tämä on hieno juttu. Me ollaan 1-0 tässä sarjassa. Miten tässä pelissä, Pekka, niin oliko täällä puolustus jo sinne päin? Sinne päin. Mutta totta kai se auttoi, että kaveri tällaisi takamies ulos, mutta kyllä me sitäkin puolustin. Kyllä se oli sinne päin, mutta kyllä se tulee olla vielä parempaa. No se vielä kyllä se on sovinnut, että onko jäkin, kun Bradford teki tänään 16 pinnan, mutta tietysti oli pikkusen vielä. Ei ole ihan rytmissä. Mä oon sanonut tämän 100 kertaa, mä sanon toisen kerran, mikä mä oon laskenut, että voi olla Bradford ei tällä hetkellä, että meidän joukkueen 5 parhaan pelaajan joukossa tai 4 parhaan pelaajan, mutta mä takaan, että se on parempi kuin sisältösarjan 4 parhaan amerikkalaisen joukossa, jos ei ole 2 parhaan amerikkalaisen joukossa. Kestää omaa aikaa, että se pääsee tuosta pelikuntoon. Ja nyt jo näki, että se on ainoa. Siellä on itsellä niin fine line, kun ne sanoo, hieno ero. Koska se on itsekäs, koska se on ainoa mieltä, joka uskaltaa haastaa. Me tarvitaan sellaista, joka uskaltaa haastaa. Välillä tulee huonoja ratkaisuja, välillä tulee parempi ratkaisuja. Tänään mun mielestä on paljon hyvää jo, ja mä takaan sen, että viikon kahden päästä tulee entistä enemmän hyvää ja hyvää koko ajan. Mun mielestä se plasittaa hyvä pettä. Heitti vähän huonosti ollut se. Hyvä. Pete Oulu joukkue on kieltä funtsaa. Tässä näin niin pitkä aikaa, että siis se on sellaista, että me uskalletaan peluttaa sitä, koska sillä ei ole kuumetta. Jos olisi kuumetta, niin emme tietysti peluttaisi ketään, mutta sillä ei nousu kuumeen ja sitä kautta se ei pääse sellaisena tukkona olemaan ja ei pystynyt harjoittelemaan. Ja sitä kautta tämä on hieno, kun urheilu on sellaista, että jollain ongelmia joku käyttää mahdollisuutensa. Nyt pitää jo vakavissaan miettiä, että kuka aloittaa, jos on terve Virtanen ja terve Espoo, että kuka aloittaa seuraavasta. Kaikkiaan on mahdollista, tällä tavalla tämä pitää tapahtua.